5, 4, 3, 2, 1, go! Ja näin. Se on finaalin aika. Grande final! Ja nyt te kovaa hurrastani katsomani tässä nimittäin kaikista kovimmat daamit tuolla rinteessä kohta lähtevät ottamaan mittaa toisistaan. Ja tällä kertaa tietysti kun ollaan finaalissa, niin kiivetään aivan tuonne ylös asti. Ja tää on kaikille näille kilpailuissa ensikosketus tänään siitä, että miltä tuntuu kiivetä vielä tosta kaarelta tonne ihan ylös torniin asti. Katso miten käy. Joo, ihan totta. Ja mä ite otan tästä nyt pienen varjupaikan hetkeksi aikaa. Muistutan samalla yleisöä, että vaikka syyskuussa ollaan, niin huomaatte, että kesäinen kelihän täällä on. Muistakaa tankata vettä. Muistakaa, jos aurinkorasvaa löytyy, laittaa sitä. Tuntuu, että munaa on ainakin palannut jo aikoja sitten. Mutta tärkeintä on se, että mä haisen aivan hirveätä hieltä. Ja se on vähiten, mitä mä voin tehdä, niin mä menen kauemmasta muusta työporukasta ja pysytään täällä sivussa hetken aikaa. Mutta tasainen on finaali, hei. Nyt oikeesti tässä näyttää siltä, että pääosin toi koko porukka on aika samassa kasassa tuossa. Mitään isoja irtiottoja ei ole vielä tullut. Joten vaikea sanoa tässä kohtaa ainakaan, että kuka menee ja voittaa. Tämä nimenomaan taktiikkalajia siinä itselläkin, kun rupes nousee siinä pystyyn ja huomasi, että ei taas pysty nousee pystyyn ja jotkut taas pääs kävelemään. Mä muuten näin siis. Mä yritin. Joo, sä yritit kerran ja sä tipuit takaisin tonttiin. Mikä oli mielenkiintoista, niin Oskarihan siis painoi todella pitkään, sun kilpakumppanisi painoi siis todella pitkään pystyasennossa. Et hän meni sit vasta tuolla jossain reilusti 200 metrin jälkeen vasta nelinkontilla. Sä olit mennyt aika päiviin jo siihen mennessä. Joo, se olisi ainoa järkevä. Sitten ei olisi enää mitään jossiteltavaa, sit se olisi niinku tehty. Mutta kohtahan sinne joku juoksee. Naisten A-finaalin kärki on siellä niin sanotulla rampilla. Ja siitä lähdetään sitten viimeiseen 100 metriin. Samaan aikaan täällä lähtöalueella miesten B-finaaliston porukka jo asettuu pikkuhiljaa paikalle. Ja hyvä niin, koska he ovat seuraavana nyt vuorossa. Mutta pikkuhiljaa naisissa ainakin näyttää siltä, että yksi kisaaja siellä on ilmoittautunut voittohalukkaaksi ja menee aika selvässä johdossa tällä hetkellä. Jos ei kummia tapahdu, niin kyllä se sitten pitkälti tuossa on se maalintulojärjestys, koska siellä on niinku selkeä top 3 tällä hetkellä havaittavissa. Mutta kyllä tuossa vielä pitää painaa. Yllättävän nopeasti se askel hidastuu sitten heti tuon 100 metrin kyltin jälkeen. Tuo oli kivan näköinen tekniikka, koska kuitenkin ottaa vähän käsistä apuja, vaikka pysyykin pystyssä. Pusertaa samalla omilla käsillään, kyllä omista polvista tukea. Aina vähän niinku reisiä alaspäin koko ajan, että se on varmasti ihan hyvä. Eikö ainakin sellaisen mentaalisen niinku avun siihen suoritukseen. Ja tosissaan tässä ollaan todistamassa sitten naisten A-finaalia ja kohta nähdään siellä päästään julistamaan sitten top 3. Siellä aika hyvin on kyllä ensimmäinen ottanut sitä eromatkaa ja täällä jos ei mitään erikoista tapa, niin kuin Köpi sanoi, niin tullaan tässä kohta kruunaamaan sitten naisten A-finaalin ykkönen. Ja nyt ruvetaan lähentelemään nyt viimeistä sinistä mattoa ennen kuin päästään koskettamaan sitä kapulaa siellä ihan ylhäällä ja päästään sitten juhlistamaan. Ja siellä se on! Naisten finaalin voittaja. Erittäin kovaa suorittamusta. Aplodit siellä yleisöstä. Siinä on kiva lähteä Lahden yöhön tänään ruistuttamaan champagnea. Kultainen mitali kaupassa. Ja mistä mennään? Oliko se Satama-ravintola Nosturi? Kyllä, ja siellä oli siis sellainen jälkiperin meininki, että osallistumispaidalla, eli tällä kisapaidalla, niin siellä kun menee pizzan tilaamaan, niin saa sitten pullin kaupan päälle. Ja siellä on saunat lämpimänä ja kaikkea muuta. Tää koskee jo sua. Tää ei koske mua? Ei, kaikkia muita paitsi sua. Okay. Mulla on niinku pikalippu takas kotiin vaikka vaippoja. Kiitos vaimolle. Ei niinku yhtään tekisi mieli tietenkään lähteä pizzalle mullille ja saunamaan, mutta täältä jäädä meikäläistä väliin. Tällä kesänä, ehkä ensi kesänä uusi yritys. Ja koko Lahti lähtee mukaan. 5, 4, 3, 2, 1, go! Ja nyt lähtee todella kovaa. Kyllä, mikset?
Kylmikset. Nyt on sitä oikeesti finaalifiilistä. Ja musta tuntuu, että Torvin maestro painoi Torvia just silloin kun piti painaa. Se oli hyvin painettu. Ehkä päivän paras painus Torvin maestrolta ja nyt jännittää. Että mä olisin niinku tosi iloinen siitä, että joku painaisi se alle 3 minuutin ajan. Tietysti kaikki tällaiset ajat olkoot meille suosiollisia, mutta on siellä muutama tyyppi, jotka nyt selkeästi ottaa heti alusta ja sellaiset luulot pois, että nyt mennään eikä mennä. Siinä tosissaan 250 metrin välissä painettiin tonttiin. Ne kuuluu hyvin tuolta myös kannustushuudot. Hyvä jengi, siellä pitää huutaakin. Ne kuuluu kaikki tuonne mäkeen, niin antaa mennä vaan ja kannustaa. 47 sekuntia on mennyt tähän mennessä. Kyllä tässä on pikkasen aistittavissa sitä, että tää halutaan voittaa. Kyllä. Ja tällä hetkellä siis kärjen tahti on äärimmäisen hyvä, jos tällä ja samalla sykkeellä jatkaa, niin päästään aika lähelle ainakin sitä 3 minuuttia. Vasta minuutti 10 sekuntia takana ja ollaan kohta tuossa 150 metrin merkin kohdalla. Eli jos lähemmäs 2 minuuttia päästään Red Bullin kaarille, niin se 3 minuuttia on nyt mahdollinen vielä. Se on kova. Karsinnoissa paras aika 1.57. Se on minuutista kiinni nyt. Siellä ollaan siis viimeisellä satasella, joka alkaa nyt. Ja nyt on enää kiinni siitä, että jaksaako painaa. Jaloissa tuntuu varmasti aivan ihan älyttömän pahalta, mutta ainakin juoksuaskelia vielä nähdään. Eli ei olla menty kävelyn puolelle. Herranjestas, 75 metriä. 2.21 kellossa. Kyllä se vaan hilkulle menee. Saattaa olla, ettei ihan sinne alle 3 vaan millään mennä. Mutta kyllä tästä kova aika tulee joka tapauksessa. Yleisö kannustaa ja siellä muutkin härät ovat jo siirtyneet tuohon rampille ja sieltä tullaan perässä kovaa vauhtia. On toi karmeen näköistä, kun näyttää siltä, että toinen on aivan selvässä johdossa, mutta ainakin täältä alhaalta päin, niin kyllä tuota muutama lähestyy kovaa vauhtia. 2.50, ei saakeli, taidetaan ihan ei mitenkään päästä siihen alle 3, mutta hyvä aika tulee joka tapauksessa selkeästi alle 4 minuutin jäädä. Joka tapauksessa 3 on nyt täynnä. Ja kyllä se pienestä jäi kiinni, koska nyt taitaa olla aina viimeiset 25 metriä jäljellä. Mutta kovinta kilpailua käydään 3. tällä hetkellä. Siellä on vasemmalla kaistalla ihan vieressä. Kyllä siis aivan vieressä. Ja siinä on mahdollisuus vielä ohitukseen. Katsotaan, kohta on maalissa meidän voittaja. Aika tulee olemaan jotain 3.26 luokkaa. Ja sieltä on voittaja maalissa ja heti perässä isotaan tuon. Katsotaan paikka, mutta miten käy tuon kolmospaikan? Noin! Herranjestas! Oli siinä tunnelmaa jälleen, hei. Aivan uskomaisesti. Koetaan aina silleen, että sä näet tästä ihmisten ilmeistä, kun tulee tuohon puomille. Mitä voi enää liikkua mielessä tossa kohtaa? Siis sulla on pakko olla niin täynnä veren kohinaa pelkästään enää. Aivan järkyttävä suoritus. Kyllähän tuossa väkisikin menee semmoisen putkimoodiin. Sä tajuttelee mitään muuta kuin tuonne ylös pääsemistä. Ja sit kun pääsee koskettaa sitä puoliin, varmaan sit vasta havahtuu siihen, mitä tuli äsken tehtyä. Kyllä mä sanon, että tämä kaikki alkoi aika 2.43, se jäi haaveeksi, mutta se ehkä korostaa tämän tapahtuman älyttömyyttä ja kovuutta. Miettikää, että joku on siinä ajassa juossut tuonne ylös, kun kuitenkin voittoaikakin oli tällä kertaa niin kova, että päästiin tuohon reiluun 3 minuuttiin. Tää on joka vuosi tämä tapahtuma yllättää uudestaan ja uudestaan ja uudestaan.